Hello, hello! Mulla on studiossa vieraana mysteerimies Amerikasta. Voisin kertoa vähän tähän taustaksi, miten tämä homma meni. Eli mähän olen itse puhunut tällä kanavalla USA:n kaikkivoipaisuudesta ja hienoudesta monet kerrat. Vaikkakaan en suoraan sanottuna itse ihan hirveästi siitä tiedä. Mulla on mielikuvia paljon ja unelmia, mutta mä oon konkreettisesti ollut USAssa ainoastaan 3 kertaa ja 3 viikkoa on kaikkein pisin jakso. Mutta sitten sain yhteydenoton sosiaalisesta mediasta Simo J. Lahtinen nimiseltä kaverilta, joka ilmoitti, että hän on aito amerikkalainen ja voi tulla kertomaan, mistä on kysymys. Ja nyt sä oot täällä, tervetuloa. Kiitos paljon, thank you very much, thank you for having me. Joo, mua huvitti tää homma meni sillä tavalla, että sä otit yhteyttä muhun ja sit sanoit, että sä oot seurannut mun YouTube-kanavaa ja kaikkea muuta ja voit tulla kertomaan hyvin amerikkalaiseen tyyliin, että minä tulen täältä ja avatkaa mikkiliuut. Nimenomaan, olen käytettävissä. Joo. Mutta siis homman nimi on nyt se, että mähän en siis ihan aidostikaan tunne sua ollenkaan. Eli nyt me tavataan ensimmäistä kertaa. Sä oot tullut Yhdysvalloista pari päivää sitten Suomeen, ilmeisesti business-kuvioissa. Niin lähdetään liikenteeseen ihan siitä, että kuka sä oot. Joo. Eli mun nimi on Simo Lahtinen ja mä asun nykyään Bostonissa, Yhdysvalloissa siinä New Englandin alueella. Siellä on mukava, vähän niin kuin koti Suomessa oikeastaan olisi. Ensimmäistä kertaa 20 vuoteen, kun voi tehdä ulkona asioita. Mä oon nyt ollut pitkän aikaa USAssa ja sanotaan näin, että ehkä enemmän jopa amerikkalaistunut, kun koen itseni olevani suomalainen. Että mulla on niin kuin ihan pienestä pojasta asti ollut aina unelma siitä American Dreamista ja sitten kuinka se saavutetaan. Ja koen, että olen näin tehnyt ja menestyksekkäästi ja tarina on vasta alkamassa. Kyllä, eli mennään siihen kohtaan, sulla on siis USAssa pyörität bisnestä, sulla on myös Suomessa pikkufirma, mutta USAssa isompi. Mutta että sä sanoit, että se on pikkupojasta saakka unelmoinut tästä, että mistä se on niin kuin tullut sulle tämmöinen ajatus päähän? Joo, mulla jotenkin aina, mä muistan vuonna 19, joskus 90-luvulla taisi olla, en tarkkaa vuosilukua muista, mutta ala-asteen toisen luokalla me tehtiin joku ryhmätyö, siinä piti laittaa semmoisia kuvia sitten vision boardille, ja mulla oli aina Manhattan ja New York ja Big Apple, ja Amerikassa on kaikki suurta ja kaunista, ja siellä pitää myös sitten checks and balances, eli täytyy pystyä sitten myös niin kuin toimittamaan sen mukaisesti. Kyllä. Mistä olet siis kotoisin täältä Suomesta? Mä olen alun perin Tampereelta kotoisin. Mulla vielä härmää varmaan löytyy puheesta jonkin verran. Mä puhun kyllä suomea yllättävän paljon sitten kaikkien asiakkaiden kanssa ja muuten, mutta tosiaan niin Tampereelta alun perin kotoisin. Ja sit sä oot muuttanut Yhdysvaltoihin minkä ikäisenä? Mä lähdin alun perin, lapsenahan me vietettiin on-off-aikaa vuosina, mun vanhempien bisneksiä ollut siellä 90-luvun alusta asti, niin mä lähdin pysyvästi 2011 vuonna Yhdysvaltoihin, mutta mä olin ensimmäinen tämmöinen niin kuin syvällisempi kokemus tavallaan, mikä mulle tuli USAsta, oli 2007 vuonna, milloin mä olin high school vaihdossa Memphisissä ja pelasin amerikkalaista jalkapalloa siellä ja oli tosi niin kuin opettava vuosi. Okei, eli minkä ikäinen sä oot? Mä oon nyt 33-vuotias. Eli sä oot syntynyt vuonna 90, joo. Vanha kuin mikä. Joo, no mulla on Urho Kekkosen allekirjoitus Suomen kansalaisuudesta, että mä voitan aina kaikki tällä. Joo, mutta siis eli hetkinen, sä siis synnyit Tampereelle, sit sä asuit siellä lapsuutesi ihan normaalisti, kävit koulut ja kaikkea näin. Kyllä. Vanhempies kanssa ramppasit ilmeisesti Yhdysvalloissa silloin tällä. Joo, eli se tuli tutuksi siinä. Kyllä. Se on vähän niin kuin ollut semmoinen identiteetti. Faijalla oli bisnekset siellä ja hän pärjäsi erittäin hyvin siellä. Ja se on jotenkin aina ollut semmoinen niin kuin meidän perheen tavallaan geeneissä kiinni, että lännestä tulee menestystä ja siellä tulee myös sitten vastoinkäymisiä, ne täytyy selvittää ja kuinka se tehdään ja näin päin pois. Okei, ja onko sun vanhemmat, ne kuitenkin asuu Suomessa edelleen vai? Joo, he asuu Tampereella ja viettävät onnellista vanhempaa elämää lasten kanssa. Niin, eli he ei koskaan sitten päätyneet muuttamaan Yhdysvaltoihin? Ei, isäni itse asiassa kieltäytyy kaikesta matkustamisesta nykyään, että hän ei mikään lentokoneeseen enää lähde, että saa tulla sitten vierailemaan, jos haluaa. Meillä olisi Thanksgiving-kutsu kylläkin nyt voimassa tällä vuodella, mutta katsotaan meneekö läpi. Okei. Eli nyt sä menit sitten sinne high schooliin vaihto-oppilaaksi. Missä sä sanoitkaan, että sä olit siellä? Horn Lake, Mississippi. Mississippissä. Eli se on USAn 50 osavaltiosta kaikista on köyhin, on Mississippi. Ja siellä meillä oli 6A high schooli. Ihmeisesti päädyin sitten EF-organisaation kautta. Mulla oli edelleenkin on ruoka-aineallergioita ja eläinallergioita, niin en saanut sitten itse valita sitä Etelä-Kaliforniaa, mihin kaikki olisi aina halunnut. Ja Arpa heitti sitten Memphisin etelä-suburbiin, mikä on semmoinen aika gettomainen Mississippin puolella oleva todella köyhä alue. Ja sitten siellä oli 2200 opiskelijaa high schoolissa ja mä pääsin sinne kouluun ja onneksi juuri laskeutuin. Lento laskeutui viikkoa ennen high school jenkkifutisjoukkueen tryoutteja, niin mä pääsin suoraan sitten kävelemään siihen joukkueeseen, mikä oli hyvä ja sitten vähän huonompikin asia samalla.
Eli olit sä sitten pelannut Suomessa amerikkalaista jalkapalloa? Joo, mä pelasin junnuna joskus C-junnuissa niin Tampereella yhden kauden. Ja ihan vaan silloin, niin kyllä mä nyt tästä pärjään. Kato, suomalaiset on vähän semmoisia, kun ne menee Amerikkaan. Vähän mennään niin kuin itsevarmuudella sillä tavalla, että me ollaan Suomesta, me tullaan niin kuin näyttämään tänne asiat. Ja sitten näin kun tekee oikeasti, niin siinä äkkiä sitten paikalliset, niin ne katsovat, jaha, no katsotaan sitten, että paljonko pojasta riittää. Joo. Se katsottiin oikein hyvin kyllä. Mulla on niin molemmat nilkat rikkiä, peukalot rikkiä, olkapäät rikkiä. Niin on mennyt siis sen pelaamisen aikana, vuosien aikana. Joo, se oli semmoista, niin kuin sanotaan näin, että aika isällistä, että ne alkaa niin 2-3-vuotiaana pelaamaan paikalliset. Ne niin kuin taklaa ihan pienenä poikana. Ja sitten sä menet siihen niin kuin hyvällä suomalaisella asenteella ja minä tulen täältä näyttämään teille. Niin kyllä siinä isän kädestä tuli. Härmän häjy. Joo, mutta sä et pelaa siis enää vai? En, mä pelasin rugbya yliopistossa, mutta sitten mulla on niin paljon loukkaantumisia. Mä oon siirtynyt nyt kevyempiin lajeihin, kuten nyrkkeily ja high intensity interval training. Kyllä. Okei, eli sä menit sinne, tulit sä sitten enää koskaan takaisin Suomeen vai miten se siitä eteenpäin jatkuu? Mä tulin, mutta mun sydän ei tullut. Eli munhan piti sitten tulla high school vuoden jälkeen niin käymään lukio loppuun ja sitten käymään intti täällä. Ja sitten armeijan aikana niin mulle tarjottiin mahdollisuus sitten lähteä takaisin yliopistoon Yhdysvaltoihin ja sitten lähdin pysyvästi elokuun 2011. Mitä sä menit opiskelemaan sinne? Kauppatieteitä. Joo. Ja sitten sä valmistuit sieltä, missä se olikaan? Maharishi University of Management, eli se on Iowassa tämmöinen pieni business-yksityiskoulu. Okei, eli sä menit ensin Mississippiin, sitten tulit Suomeen, sitten sä muutit Iowaan yliopistoon, Kyllä. Opiskelit siellä ja sitten valmistuit ilmeisesti. Vai? Joo, mulla kävi sillä tavalla, että mä valmistuin niin kuin elämänkoulusta, eli mä tapasin ensimmäisen vaimoni sitten siellä yliopistossa opiskellessa ja niin mentiin 2012 sitten naimisiin hänen kanssaan. Hän oli tämmöinen New Yorkista tullut rikkaasta ruotsalaistaustaisesta, saksalaistaustaisesta perheestä ja kaunis nainen ja mä ajattelin, että siinähän niin kuin pääsee poika helpolla, että pääsee rikkaaseen sukuun ja pääsee naimisiin ja ikään kuin sitä kautta se homma on niin kuin valmis. Se on niin kuin, ja meillähän lähti tosi kivasti liikkeelle ja meillä oli kiinteistöbisneksiä aikoinaan Sandy Hurrikanin aikana Appiukon kanssa. Me ostettiin Long Island, tähän on suku Long Island New Yorkista, niin me ostettiin näitä vanhoja kiinteistöjä pois ja fiksailtiin niitä ja siinä oli semmoista kaikkea. Me oltiin ensin niin Iowassa jonkin aikaa silloisen vaimoni kanssa, sitten muutettiin sieltä Floridaan, kun hän sanoi, että tämä on niin paskapaikka tämä Keskilänsi, että hän ei pysty täällä olemaan, että hän täytyy lähteä tuonne Clearwater Beachille, sitten muutettiin sinne ja sitten mä aloin siellä Green Cardin proseduurit ja Floridassa by the way ei kannata hakea Green Cardia, mutta 3 kertaa hylättiin se hakemus sen takia, että mä hain Floridassa. Sitten siirryttiin takaisin Keskilänteen vuotta myöhemmin ja niin sitten se tuli niin kuin muutamassa viikossa läpi, mutta se on niin paljon hakijoita, että yksi näistä nyansseista, mitä ei tässä maassa välttämättä ymmärretä, on se, että siellä on 50 erilaista maata. Kyllä, mutta joo, eli sä menit rikkaisiin naimisiin, oliko avioehtoa, peritkö sä sitten jotakin? Siinä me ei mennä detaljeihin, mutta se oli sanotaan näin, että kävi avio-oikeudessa, niin mä hävisin kyllä aika paljon rahaa siinä itse. Että ai se meni näin päin? Se meni tällä tavalla, mutta siitä jäi Green Card ja siitä jäi firma käteen. Niin, kyllä. Okei. Terveys meni ja sydän meni, mutta ne on saatu sitten takaisin sen jälkeen. Mistä te rupesitte oikein riitelemään sitten? Että se me kasvettiin vaan erilleen. Siinä oli vaan tämmöistä niin nuorta rakkautta, joka sitten pursusi eri suuntiin. Niin, mutta mistä te rupesitte riitelemään niin paljon, että siitä seurasi oikeudenkäynti? Avioero Amerikassa se on kuule. Mä sanon, että suomalaisille ihmisille, jotka haluaa sitä kokeilla, niin kannattaa yrittää. Että siinä tulee testattua oman elämän kaikki taidot, mitä siihen mennessä on hankittu ja kaikki kestämiset. Joo. Okei, no mutta sitten anyway, eli siinä vaiheessa sä sitten erosit, minkä ikäinen sä olit, kun erosit siitä ekasta vaimosta? Olikohan mä 25, vähän vajaa 26-vuotias. Eli sitten sulla oli firma, jonka sä olit perustanut sen sun silloisen vaimosi Appiukon kanssa vai? Ei, vaan mä perustin jo kapteenin yliopistossa, eli meillä on sellainen Entrepreneurship Project-kurssi, missä perustettiin firma, ja mulla on tänä päivänä varmaan ainoita itse asiassa koko siitä oppilaitoksesta, jotka on vielä niin pysyy yrittäjänä, ja sitten se yritys, joka on niin kasvanut ja menestynyt, ja se oli tämmöinen niin projekti, mikä lähti liikkeelle. Niin se lähti toimia kunnolla. Kyllä. Onko tällä tekemistä sen kanssa, että te ostitte niitä kämppiä, joita kunnostitte? Ei, se oli heidän niin kuin perhebisnestä, eli he oli niin kuin tämmöinen New Yorkin italialainen niin kuin osasuku, ja sitten siellä oli kiinteistöbisnestä paljon, ja roskien keräystä ja jätteen käsittelyä siinä suvussa, ja niin yksi näistä bisneksistä oli tämmöinen niin kuin contractor-based real estate improvement. Ja sitä kautta tavallaan mä niin kuin yritin päästä itse siinä vähän mukaan, että hei, tämä on hyvä jätkä Suomesta ja aika osaavakin tässä, että niin mä voin flippaa teille näitä kiinteistöjä ja hoidetaan se. Lähti hyvin liikkeelle kyllä, mutta se sitten päätyi mihin päätyi. Okei, eli nyt mä vielä kertaan tän, niin sit sä erosit sun vaimosta, siitä ekasta vaimosta.
menit Iowaan hakemaan green cardin, ja mihin sitten muutit? Joo, eli sitten tarina jatkuu, eli siis ensin mentiin Iowasta Floridaan, sieltä Long Islandille, sieltä takaisin Iowaan, ja sitten Iowasta tuli ero. Mä olin yksin yhtäkkiä Iowassa, ja sitten okei, mitäs hemmettiä täällä sitten tapahtuu, ja sitten niin kävi sillä tavalla näiden bisnesten ja muiden tahojen kautta, niin mä oon tutustunut useisiin eri niin kuin pääkonsuleihin ja kunniakonsuleihin sitten Suomen verkostosta Yhdysvalloissa. Ja eräs kunniakonsuli sitten Chicagossa totesi, että sulla on niin kuin kapteeni semmoinen tilanne, että jos sä meinaat Chicagon kunniakonsuliksi, niin sun pitäisi sitten muuttaa tänne paikan päälle. Ja no se on selvä, näin tehdään. Ja 2 viikossa mä muutin firman sinne ja hommasin kämpän sieltä komeen 2-kerroksisen townhousein puistonäköaloilla katoin ja siinä niin kuin Lincoln Parkin arvoalueelta. Ja paljon maksoi? No, ei mennä detaljeihin, vieläkin sattuu, mutta oliko se omistusasunto vai vuokralla se otettiin nopeasti kiinni ja se oli tämmöinen niin kuin, ajatuksena se, että sinne saatiin konsulaatti laitettua. Ja sitten siinä kävi sillä tavalla, että sitten niin arpa ei käynytkään mulle siinä itse asiassa harkittu meikäläistä sinne, että siinä harkittiin semmoista suomalaista nuorta naista ja sitten tämmöistä senior partneria paikallisesta juristitoimistosta ja sitten se suomalaiset, niin useimmiten valtio antaa, niin jos on juristikilpailussa mukana, niin se annetaan amerikkalaiselle juristille sitten se. Mikä tämä kunniakonsuli, mitä se meinaa siis? Kunniakonsulin tehtävä Yhdysvalloissa on ottaa suomalaisten yritysten ja kansalaisten niin kuin intressejä, tyypillisesti vaikka Chicagossa, niin esimerkkinä, jos sulla on vaikka kesällä tulee joku juhlimaa ja passi hukkuu, niin sitten sinne soitetaan ja sanotaan, että hei, meillä on passi hukassa, että voitteko te jeesaa. Se on niin kuin suurlähetystön alla toimiva. Se on joo, ja ne on tämmöisiä pro bono, että ne ei saa mitään kompensaatiota siitä tai muuta, että se on vaan tämmöinen niin kuin kunniatitteli, ja juristeilla se on vähän niin kuin joulukuusen koristoja. Niin, eli sitten sä hait tämmöistä, mutta et saanut sitä. Kyllä, mutta sitten sulla oli kuitenkin se hieno kämppä Chicagossa. Joo, mä olin mä tapasin siellä Keilan nykyisen vaimoni muutama vuosi myöhemmin, ja mulla oli hyvä tuuri sitten, kun niin mulla oli yritysasiat kunnossa, ja sitten tämä homma ei mennyt niin kuin piti, ja sitten no mitäs siinä teletään sitten poikamieselämää Chicagossa, ja se oli oikein kiva, ja sitten siitä jäi nykyinen vaimoni käteen sen seurauksena, ja onneksi kävi näin. No niin, okei. Ja nyt sä asut Bostonissa. Yes, sir. Miksi sä oot muuttanut Chicagosta Bostoniin? Tai ilmeisesti vaimosi kanssa muutit? Joo, kyllä. Eli meillähän tavattiin Keilan kanssa Chicagossa 2019 vuonna, ja sitten meillä tuli 2020 vuonna tuli tämmöinen pieni yllätys sitten, mistä tulikaan nimeltä COVID-19, ja se oli mulle mielenkiintoinen tilanne, kun mä tuon Euroopasta ja Suomesta yrityksiä Yhdysvaltoihin, ja sitten laitetaan rajat kiinni. Se oli mielenkiintoinen vuosi 2020, mutta siitä selvittiin, ja tosiaan niin silloin niin hän puolisoni sai sitten erikoislääkärin niin paikan tuolta, tai niin kuin tämmöisen erikoistumisen, eikä residency Amerikassa, niin tuolta Texasista, Etelä-Texasista, Corpus Christin kaupungista, joka on 90 mailia Meksikon rajalta, ja se on semmoinen niin kuin tosi unohdettu mesta, missä asuu 750 000 ihmistä. Texasin 7. suuren kaupunki. Me oltiin siinä rannalla sitten 4 vuotta, ja sitten sieltä niin taas jälleen kerran vaimoni työn perässä, hän on nykyään sisätautilääkärinä Harvardin yliopiston opetussairaalassa, tuolla Mass General Brigham sairaalassa, niin sitten sieltä kautta päädyttiin tuonne Salemiin, Pohjois-Bostoniin, mikä on tähän mennessä aivan kaikista paras paikka, missä mä oon ikinä asunut USAssa. Mä oon asunut niin kuin Memphis, Tennessee, Horn Lake, Mississippi, ja sitten Fairfield, Iowa, ja sitten New York ja Florida, ja tää on niin kuin oikeasti semmoinen, että siellä pääset ulos kävelemään joskus, ja se on niin kuin meiltä ajaa siis, te kävelet 10 minuuttia rautatieasemalla, sitten rautatieasemalta niin 30 minuuttia junalla Bostonin suoraan TD Ameritrade Areenalle. Ja semmoinen niin kuin Texasissa mulla oli tämmöinen, että hei, yksityisautoilu on tosi jees, mutta nyt mun ei sitä niin kuin enää tarvitse niin paljon harrastaa, kun meillä on taas julkiset käytössä. Ja Amerikassa on niin muutamia paikkoja, missä voi sitten elää tämmöistä niin kuin yhteiskunnallistakin elämää. New England ja Boston on yksi niistä ehdottomasti. Okei, minkälainen sää siellä Bostonissa? Onko se siis yhtä kaunis kuin meillä täällä tällä hetkellä. Niin. Vettä tulee. Ja niin, aivan, että se on suomalainen suurin piirtein. Kyllä sopii hyvin meikäläiselle. Ja talvella on kunnolla lunta ja muuta sitten siellä. Eli New England on semmoinen alue, että siellä tulee eniten lunta USAssa koko vuonna. Ja jollain tavalla tämä ilmastonmuutos ei ole niin kuin vaikuttanut siihen lumentulon määriin. Meillähän yksi asiakas, joka pärjäsi tosi hyvin USAssa, nimenomaan sitten tekee tämmöistä lumenaurauskalustoa ja muuta ja kadunpuhdistusjärjestelmiä. Niillä on tosi iso markkina-alue ollut New England. Ja monella miljoonalla dollarilla saatu kauppaa sieltä juuri tästä syystä, että meillä on hyvää teknologiaa Suomessa, ja sitten sillä piti löytää oikea paikka Yhdysvalloista, ja sitten sieltä mentiin ja haettiin jälleenmyyjä, ja sitten taklattiin kauppaa niille jälleenmyyjille. Okei, no mutta nyt me päästään tähän sun bisnekseen, eli sä oot tosiaan yrittäjä, ja niin kuin sä kerroit, niin sä perustit tämän sun firman Captain, mikä se oli, Capteeni.
Captini? Yes, sir. Kapteeni? Ihan. Kyllä. Okei. Okay. Niin se on suomenkielinen se nimi. Kyllä, kyllä. Okei, joo. Eli sulla on tämä firma, jonka sä perustit silloin opiskeluaikoina, ja sä edelleen pyörität sitä. Yes, sir. Onko se sun siis oikea tulonlähde? Kyllä, sun fyrkat? Kyllä. Joo. Niin mitä se tekee? Mikä se idea on? Joo, eli Kapteeni auttaa suomalaisia ja eurooppalaisia yrityksiä laajentumaan Yhdysvaltain markkinoille. Eli käytännössä rakennetaan jälleenmyyntiverkostoja, haetaan asiakkaille lisää bisnestä, lisää myyntiä, more profits, more happiness. Okei. Sä otat jonkun konsultaation sitten välistä sit vai mikä sun kassavirta on? No kassavirta on aina voisi olla parempikin, että nehän se menee. Tässä maassa varsinkin kun on totuttu siihen, että valtio maksaa kaiken ja riskiä vientiin ei käytännössä ole ollenkaan. Ja kun faija lähti aikoinaan Jenkkeihin, niin ei täällä ollut mitään valtion tukirahapalveluita silloin, että piti ihan omalla fyrkalla lähteä ja sitten tehdä kauppaa ja sen seurauksena on tullut kymmeniä, ellei satoja miljoonia sit, niin sen työn seurauksena, mitä ollaan silloin tehty. Ja nykyään se tilanne on semmoinen, että niin halutaan lähteä Amerikkaan, mutta ei sitten mielellään niin haluta kohdata sitä riskiä, mikä pitää ottaa. Et jos käynnistetään uutta vientimaata, niin eihän se nyt riskittä tule. Et siinä täytyy niin vaan valita oikeanlaiset kumppanit ja tehdä oikeanlainen taustatyö, että se homma hoituu. Ja se, mitä Kapteeni tekee, niin me tehdään market entry-suunnitelma kaikille meidän asiakkaille. Eli toisin sanoen 50 osavaltiosta niin löydetään se kaikista paras. Eli se ei todennäköisesti ole Kalifornia tai New York. Miksi? Koska ne on molemmat kalliita osavaltioita, niissä on korkea niin henkilöstön vaihtuvuus, korkea verotus. Ja sitten esimerkkinä, jos sä meet vaikka tämmöiseen niin kuin contractor-bisnekseen tai sä teet tämmöistä niin kuin korjausrakennusta, niin vaikka Iowan osavaltiossa, niin se lisenssi pelkästään, että sä saat harjoittaa tämmöistä bisnestä, niin maksaa joku 40 tonnia. Niin Kaliforniassa vastaavan 1,5 miljoonaa. Niin sitten kun sä laitat suomalaisen pk-yrityksen tänne, meiltähän puuttuu paljon pk-yrityksiä USAsta tällä hetkellä, Ruotsilta ei puutu, mutta Suomelta puuttuu. Suomesta on suuria firmoja Yhdysvalloissa, mutta pk-yrityksiä niin paljon. Niin se, että sä laitat suomalaisen pk-yrityksen sinne, niin se sitten niin kuin ei saisi mennä väärin osavaltioihin tai väärin paikkoihin, vaan täytyisi niin kuin tiedon perusteella trust but verify, mitä Ronald Reagan sanoi aikanaan, isänikin on paljon sanonut, että niin kuin, luota, mutta tarkista asiat, että mene sinne, missä on teidän yrityksen kannalta paras kysyntä, selvitä, minkä takia se on just siinä osavaltiossa, minkälainen lainsäädäntö siellä on, minkälaisia kumppaneita sieltä pitää hakea, mikä on sopiva strategia market entry implementaatio, mitä se maksaa, paljonko sieltä on otettavissa tuloja, ja sitten toteutukseen realistinen aikataulu. Niin tämä on semmoinen asia, mitä Kapteeni tekee aina kaikkien asiakkaiden kanssa ensi alkuun. Sitten kakkosvaihe on semmoinen sitten implementoidaan, eli jokainen projekti, niin 80% on toteutusvaihe, eli tämä on, kaikki voi suunnitella ja myydä mitä haluaa ja tehdä kaikki paperit valmiiksi, mutta sitten se on aina niin kuin leijonan osa on se toteutus. Tässä ruotsalaiset on meitä parempia, koska ruotsalaiset ymmärtää sen, että USA:ssa kannattaa lähteä myymään. Ja Suomessa tehdään taas niin kuin tuotteet aina ensimmäisenä valmiiksi. Ne tehdään valmiiksi ja sitten vasta nyt kun pandemia on ohi, niin meillä on maskit valmiina, niin voidaan lähteä niin kuin myymään niitä. No niin, eli sulla on nyt sitten elämä siellä Yhdysvalloissa, business rullaa hyvin. Sano, mikä siellä on siis sun mielestä parasta USA:ssa, se mikä siis Suomesta puuttuu tietysti. Onneksi tämä on suomen kielellä, naiset tietenkin. Jaa, miten se käy ilmi? No se on suomalaiset, siis Suomella on kauniita, valkoihoisia, isoja miehiä, niin kyllähän ne nyt niin kaikki miehet niin ehdottomasti menolipulla kannattaa mennä, että se ei, varsinkin eteläosavaltioihin. Jos tämän näköinen mies saa noin kauniin vaimon, mikä mulla on, niin ehdottomasti kannattaa. Sitten toinen asia, mikä USA:ssa on kiva, on se, että yrittämistä ja menestystä niin tuetaan. Että se mentaliteetti voittamiseen, mikä mä opin high schoolissa todella isän kädestä, on se, että siellä ei niin kakkosia ajatella, että sun täytyy mennä. Kaikissa aina voittaminen tärkeintä. Se tulee nimenomaan sieltä neljä neljännestä jenkkifutista pelissä, fourth quarters, sama juttu businessmaailmassa, jokainen neljännes pitää voittaa, ja se, että mitenkä se voitetaan, niin se tulee päivätavoitteista ja viikkotavoitteista ja kuukausitavoitteista ja niiden seurannasta, ja kaikki tekee aivan hemmetisti töitä, siis siellä tehdään niin kuin isoissa kaupungeissa, metropoleissa tehdään 7 päivää viikossa duunia käytännössä, ja niin muutenkin, niin se asenne on niin kuin täysin toisenlainen kuin mitä tässä maassa on. Se on aina kiihtonut tosi paljon niin kuin USA:ssa, että kuinka voitetaan, ja mitä uhrauksia se vaatii, se voittaminen. Ja se, mitä välttämättä ei tässä maassa niin kuin ymmärretä, on se, että sun täytyy oikeasti niin kuin sitten tehdä niitä uhrauksia. Että se ei, vaikka me ollaan erinomaisia, me ollaan suomalaisia, kaikki on täällä niin kuin hyvin lintokodassa, niin silti se iso ja paha maailma odottaa siellä, ja sun täytyy niin kuin pystyä toimittamaan ne lupaukset, mitä sä oot sanonut, ja sitä ei kukaan tee sun puolestasi.
Niin. No miten, Suomessahan vastaväitteitä aina, mäkin kun täällä hehkutan USA:n hienoutta, niin vastaväitteitä tulee terveydenhuoltoon ensimmäinen, sanotaan, että se ei toimi siellä, se maksaa ihan helvetisti, ja sen saa ainoastaan näin ollen hyvätuloiset, että suurin osa ei saa ollenkaan terveydenhuoltoa. Pitääkö se paikkansa? Ei pidä. Eli useimmiten Yhdysvalloissa terveydenhuolto, niin esimerkkinä Texasissa, niin varmaan puolet mun vaimon aikaisemmista potilaista, ne ei niillä mitään vakuutuksia ollut. Kyllä ne siellä sairaalassa vaan hoidettiin, eikä ne niitä laskuja maksanut. Se menee osavaltiokohtaisesti, ja täällä on niin tosi paljon tällaisia harhaluuloja esiintyy, että Amerikan terveydenhuolto on jotenkin huono. Siis meillä on nyt esimerkkinä, mulla on vakuutus Mass General Brigham sairaalasta, se on aivan niin kuin ykkösjuttu. Mä saan niin maailman parasta hoitoa, maailman parhaita lääkäreiltä siellä, missä mä oon. Se maksaa mulle joku 100 kuussa se vakuutus. Ahaa, onko se siis, tämä on ihan normihinta vai onko se joku erityisetu siellä? Ei. Joo. Sitten aikaisemmin Texasissa mulla oli Blue Cross Blue Shields vakuutus. Jos sä oot yrittäjä, niin sä maksat itse ne kaikki, niin se maksaa jotain $700 kuussa se vakuutus, ja sitten katso kaikki. Sitten jos sä haluat ottaa firmaa vakuutuksen, niin se maksaa 20 000 – 200 000 riippuen siitä, että paljonko niitä tulee. Ja tietenkin totta kai, jos sulla on vaikka 2000 ihmistä, niin se maksaa enemmän kuin se, että sulla on vaikka 20 ihmistä. Niin. Mutta siis se niin perustuu siihen verkostoon, että niin korvaako se vakuutus in-network coverage vai outside of the network coverage. Ja sitten se, että Amerikassahan on Medicare, Medicaid ja Obamacare edelleen, mikä tarkoittaa sitä, että vähätuloiset saa niin kuin valtiolta tukea sen vakuutuksen hankkimiseen. Eli toisin sanoen, jos sä oot koditon, niin sä et maksa niitä terveyslaskuja, jos sä oot vähätuloinen, niin valtio tukee niitä. Okei, eli miten esimerkiksi eläke siellä toimii? Sulla on Roth IRA, on yksi malli, ja sitten on 401k, mutta täytyy sanoa, että mä oon itse tämmöinen niin yrittäjä ja riskinottaja, että mulla ei ole vielä eläkesuunnitelmia niin paljon tehty, että se korporaatio Amerikka, niin erilaisilla yrityksillä on erilaiset politiikat, minkälailla vähän samalla tyylillä kuin mitä täälläkin on, että sitten sulta menee tietty osa palkkasekistä menee sinne eläkevarastoon tai rahastoihin, ja sitten sitä kautta niin sitten sä voit niin cashata sen niin esimerkkinä TLC 90 Day Fianceessa, jotkut aina ottaa, tiedätkö, cash out the 401k and move to Macedonia, vai mikä siellä onkaan, niin sulla on samanlainen juttu, että sä voit sitten jossain vaiheessa, niin kuin esimerkiksi mun vaimoni isä on ruotsalainen, Ruotsin kansalainen, mutta hän on asunut USAssa nyt 40 vuotta, ja nyt muutti just takaisin Ruotsiin, niin hän niin kuin ottaa USAsta eläkkeet ja sitten matkustelee ja tekee mitä tekee, 57-vuotiaana ja eläkkeellä. Niin, eli onko hänellä tavallaan joku yksityinen ikään kuin eläkerahasto, ne on sijoitettuna jonnekin rahastoon ja hänen rahansa, mitä hän on elämänsä aikana sinne kerännyt, ja sitten hän käyttelee niitä miten haluaa. Kyllä, ja sitten sen saa joko valtion puolesta tai sitten voi itse tehdä. Niin, sen saa itse valita. Okei. Miten tämä muuten vielä palaan siihen terveydenhuoltokysymykseen, että sitten jos sä oot koditon, sä joudut sairaalaan, no sitten pystyt maksamaan sitä laskua, koituuko se sun sitten ulosottoon, mitä sille tapahtuu? Veronmaksajat sen maksaa. Loppujen lopuksi? Ahaa, okei. Tämä aina mulla niin päätä särkee, kun mä kuulen näitä storeja välillä, että siellä on niin kuin, minkälaisia ihmisiä päätyy sairaalaan, ja sitten se, että kuinka pitkään niin kuin yksikin tyyppi Texasissa, niin oli yli 800 paunainen mies, joka oli 4 viikkoa sairaalassa, se on $10,000 per päivä, kun sä oot sairaalassa, niin se, että ei, niin kuin, joku sen maksaa, ja rahat tulee aina jostain. Kyllä. Okei, mutta se ei koidu mitenkään hänelle henkilökohtaiseksi velaksi esimerkiksi, vai miten se menee? Mä en ole ihan varma itse täljästä, että miten se tapahtuu sitten hänelle, mutta joo. Itse hän ei sitä maksa, se on ihan varma. No totta kai, näin se varmaan menee, joo. Miten sitten esimerkiksi tämä sun terveysvakuutus, joka sulla on, sanoit, että se maksaa huntin kuukaudessa? Joo, se on niin sitä luokkaa. Se on tosi, niin kuin meillä on, lääkärit saa erittäin hyvät vakuutukset, niin mullahan on niin kuin tämmöinen VIP niin kuin sattuu puoliso olemaan niin kuin hyvän sairaalan lääkäri, niin sitten hänen kauttaan niin ne edut tavallaan sitten, mitä tämä yritys tarjoaa heidän omille työntekijöilleen, niin sitten kun me ollaan naimisissa, niin se tulisi mulle. Muussa tapauksessa mä otan kapteenin kautta yleensä vakuutukset, jos tarve vaatii. Sillä mulla on ollut niin kuin viimeiset pitkän aikaa. Nyt vasta just kuukausi takaperin vaihtui tähän. No paljon se sitten niin kuin maksaisi normaali-ihmiselle, jolla ei ole vaimoa, hyvännäköistä lääkärivaimoa Harvardissa? Hyvä kysymys, täytyy selvittää ja palata. Joo, okay. Varmaan kallis. Mä uskon, että Massachusetts kuitenkin, se on vähän niin kuin Suomen valtio, että se on hyvin, kun siellä on monta sataa vuotta asuttu ja niin kuin se on pitkälle kehitetty, niin kaikki on tietysti kalliimpaa. Joo, kyllä. Massachusettsissa on siis Boston, eikö niin? Kyllä. Joo. Onko se, mä itse asiassa olen joskus googlaillut noita Yhdysvaltojen osavaltioita, niin Massachusetts, olisiko se jopa ostovoimaltaan kaikkein paras Yhdysvalloissa? Siellä kyllä se on kallein alue ja siellä se kyllä huomaa, että se on vaarasta seutua. Varsinkin se Pohjoisranta, North Shore, niin se on niin kuin tosi mielenkiintoinen paikka. Onko siellä kodittomia paljon? Kyllähän niitä Amerikassa on joka paikassa, ikävä kyllä. Mutta niitä hoidetaan
hoidetaan. Ja sitten niin lumisilla ja kylmemmillä alueilla, niin niillä on sitten, niin heillä on omia paikkoja, sitten tämmöisiä sheltereita, mihin he voi mennä. Texasissa se oli tosi paha se paikka, kun siellä oli niin kuin siltojen alla oli tosi paljon, kun siellä on totta kai lämmintä, niin sitten siellä on semmoisia kyliä, missä on ihmisiä kodittomana ja surkeata. Okei, no mutta eipä siinä mitään. Kiitoksia Simo J. Lahtinen, että kävit täällä. Sä oot nyt siis Suomessa Kyllä. Hoitamassa bisneksiä täällä. Milloin sä lähdet takaisin Amerikkaan? Mä lähden sunnuntaina niin lähtee lentokone alkuiltapäivästä ja sitä ennen tässä tulee mailia alle ja asiakkaita ja puheluja mitä kaikkea. Ja mä nautin todella paljon tässä ruskasta ja kylmästä ilmasta, että se on niin kuin, kun mä olin 4 vuotta siellä Teksasissa, siellä on 35 keskilämpötila Etelä-Teksasissa. Se on, ja suhteellinen kosteus on niin kuin lähellä 100. Että se, niin kun menet ulos, niin sä et voi mitään tehdä ulkona missään vaiheessa. Beachilläkin, jos sä menet, niin sä voit olla siellä sen 2 tuntia maks ja sitten niin meinaa henki lähtee. Nyt on semmoinen niin kuin New Englandissa ja täällä, on semmoinen se sopii suomalaiseen biologiaan jollain tavalla hyvin, että niin kuin ajatus kulkee ja sitten tehdään niin kuin oikeita asioita. Joo, eli New England on siis Boston, vai mikä siis se on osavaltio? Eikö Joo, niin? eikö New England on tämä alue, eli siihen kuuluu Massachusetts, siihen kuuluu Vermont, Maine, New Hampshire. Kaikki tämmöisiä hienoja puisia metsiä ja jokia, ja se on niin kuin USA:n kauneinta aluetta mun mielestä ehdottomasti. Mä olin just Burlingtonissa Vermontissa muutama viikko sitten poikain kanssa moottoripyöräreissulle. Selvä. All right, hei. Kiitos vierailusta. Ja otahan yhteyksiä, kun menet Jenkkeihin, niin kerro miten menee. Hyvä, kiitos. Kiitos.